Moro! Ja nyt on sit vuorossa retroarvostelu, eli VHS-kasettiarvostelu. Ja mä en ole näitä tehnyt nyt sitten vähän aikaa, ja joo, oli hemmetti aikakin. Pitkään tässä tuli kyllä vähän miettiä, että milloinhan on seuraava retroarvostelu. Sitten mä muistin, että mä en tätä muuten vielä arvostellut, ja nyt se on sitten tässä. Nyt tästä arvostelusta jää nyt sitten pois budjetti ja box office-tiedot. Joten eiköhän mennä sitten suoraan eteenpäin. Jos mä nyt oikein muistan, niin tämä elokuva oli Cynthia Rothrockin aloituselokuva Yhdysvalloissa. Nimittäin tämän oli tehnyt tämä, tai tuottanut tämä yhtiö, tämä, oi hemmetti. Siis tämä elokuvayhtiö Golden Harvest, jolla Cynthia Rothrock oli aikaisemmin Hongkongissa työskennellyt. Päätti sitten sinänsä sitä, että jo olisi korkea aika niin kuin lähteä niin kuin esittelemään Cynthia Rothrockia amerikkalaisen yleisölle. Nimittäin se oli aika tuntematon nimi, se Hongkongissa aloitti. Muutamia sen elokuvia varmaan hyvin todennäköisesti levittäytyi Yhdysvaltoihin. Ja niin kuin vähän niin kuin muuallakin maailmaa, mutta sitten kumminkin Golden Harvest päätti, että jo olisi korkea aika esitellä tämä loistava naisnäyttelijä amerikkalaisyleisölle kunnolla hänen omassa kotimaassaan. Ja sillä lailla sitten niin kuin käynnistyi tämä prosessi. Itse asiassa Cynthia Rothrockin piti vielä näytellä Hongkongissa yhdessä elokuvassa, mutta siinä olisi tullut kohtaus tässä kyseisessä elokuvassa, nimeä nyt ei mainittu, mutta siinä olisi tullut kohtaus, jossa olisi pitänyt niin kuin periaatteessa niin kuin mennä niin kuin paijeria pitkin joku pilvenpiirtäjän katolta toiselle katolle, jossa tietysti riski olisi ollut se, että jos sä tiput alas, niin sä oikeasti kuolet ja niin edelleen poispäin. Ja sitten Golden Harvest antoi sitten Cynthia Rothrockille toisen vaatimuksen, sitten sillä, että sun ei pakko olla tässä elokuvassa, sä voit ottaa sitten toisen elokuvan, jota me ajateltiin täällä Yhdysvalloissa, tämä niin se sun, olisi tämä sun starttauselokuva Jenkeissä, tämä China Prime, ja siitä se sitten lähti. Sitten tämä homma pyörimään eteenpäin. Ja itse asiassa China Prime 2 itse asiassa, tai nyt tänne sanotaan niin näin, että ykkönen että kakkonen kuvattiin perätystä. Elokuvan juoni menee vähän niin kuin samaan tyyliin kuin elokuissa, niin kuin Roadhouse, Dwayne The Rock Johnsonin Walking Tall. Eli tässä elokuvassa siis Cynthia Rothrockin hahmo, China Prime, ero poliisivoimista, siis, koska niin se ampuu nähtävästi alaikäisen pennun, kun se alaikäinen kaveri meinaa ampuu toisen tyypin. Pelastaa sitten sen toisen tyypin hengen, tai China Prime, kun se kerkee ampuu sitten sen. Ja se osoittautuu sitten nähtävästi olevan niin kuin vielä alle 18-vuotias se kaveri, joka sitten kuoli. Ja China Prime sitten päättää, että se lähtee isänsä kattoo. Ja sitten kun se isänsä tapaa, niin se sanoikin sen isän, että hän ei enää koskaan ikinä koske aseeseen. Se oli niin kuin siinä sitten. Ja sitten China Prime saa sitten selville, että kaikki siinä pikkukaupungissa, missä se ennen asui ja minne se nyt sitten takaisin tuli, niin kaikki on muuttunut. Et se on niinku enemmän vähän niinku sellaisen väkivaltaisempi paikka nähtävästi mitä ennen. Eikä siellä ole rikollisuutta ja laittomuuksia ja hemmetistä. Ja sitten se huomaa myös sen, että sen isä on niinku ihan voimaton, koska niin sillä rikollisella, joka johtaa sen, niinku sitä laittomuuksia, niin silloin niinku periaatteessa kaupungin tuomari taskussaan, apulaisheriffi taskussaan. Että siis tällä lailla tämä homma menee tässä leffassa. Ja sitten se rosvo menee sitten niin pitkälle, että se järjestää sitten Channel Bryanin isän kuoleman. Ja sitten sen niin toisen apulaisheriffin kuoleman, niin itse asiassa niitä apulaisheriffejä on kaksi kappaletta. Yksi niistä on se mätä ja yksi on hyvä. Että se, että tällä lailla, pääsheriffi ja apulaisheriffi kuolee, ja sitten tämä mätä apulaisheriffi sitten ottaa hetkeksi aikaa niin kuin sheriffin paikan itsellensä, kunnes sitten John Prime päättää sitten
pistää kaupungissa sitten paikat kuntoon ryhtymällä sheriffiksi. Onneksi ei joudu yksin sinänsä siihen hommaan, nimittäin sillä on kaverit mukana messissä. Siis tämä Richard Nortonin esittämä, mä en muista mikä se hahmon nimi tässä nyt oli. Mätkö se taisi muistaakseni olla, että se on sen mukana. Ja sitten on tämä Keith Cookin esittämä Dakota on mukana myös. Sitten pistämässä Rosvalle Hunttiin sitten, että ne saa lopetettua tuossa pikkukaupunki kautta kylässä kaikki laittomuudet ja rikollisuudet ja sen semmoista pois kokonaisuudessaan. Pyssylampumista tässä elokuvassa ei niin hirveästi tapahdu, että siis aika vähäisesti. Tässä enimmäkseen vedetään porukkaa turpiin koko aika. Että siis, tää on itse asiassa ihan jees, hieno homma. Et siis, mä muistan, kun mä näin tänne elokuvan ekan kerran, siitä on aikaa, se tai varmaan joku 95-94 tai sitä rajaa. Mä näin tänne, mä en ole ihan niinku tohkeessa, mä sanoin, että tää on hemmetin hyvä elokuva, että vedetään turpiin koko aika vaan. Ja se on semmoista, mutta nyt niinku myöhemmässä vaiheessa mä oon niinku sit tullut vähän niinku vaatimus, että voi hitto vielä, kun niillä Rosvallassa on ollut jotain niinku karatekoita siinä niinku apuna, niinku, että olisi antanut niinku John O'Brienille, Keith Cookille ja Richard Nortonin haamolle kunnon haasteen. Meidän siinähän se yksi ongelma tässä elokuvassa piilee, että niille ei ole kunnon haastetta, koska ne rosvot, jotka tulee, niin ne on niinku just semmosia, niinku, että ne menee niinku ottaa turpiinsa ja se on siinä, ja kunnon haastetta on. Olisi kyllä ollut niinku vähän hienoa, että jos vaikka siinä elokuvan loppupuolella niinku tämä päärosvo olisi niinku sitten niinku vuokrannut itsellensä jotain martial arts tyyppejä auttaa sitä niinku voittaa noin, jotta se saa ne pois kuvioista, mutta mitähän sellaista ei tullut aikaan hita sääli, että siis olisi edes pikkusen ottanut vaikka malliin vaikka niinku tosta Roadhousesta. Nimittäin siinä nyt sentään sillä päärosvolla siinä Roadhousessa, niin sillä nyt sentään oli Marshall Teak, se on Marshall Teak, muistakin taas olla. Joo, niin oli Patrick Swayzea vastaan elokuvan lopussa otti kunnon haasteen, niin miksi ei tässä elokuvassa se on ollut vaikka, että ei tätä nyt vaikka hatusta, että Sammo Hango olisi vaikka ollut tässä elokuvassa vilahtamassa niin kuin sellainen nopeasti rosvoroolissa, että se olisi kuin elokuvan lopussa otellut niin kuin sitä vaikka Cynthia Rodrockia vastaan. Että, siis, siinä olisi ollut jotain. Mennään siis nähdä Sammo Hango rosvora. En tiedä, että onko se niin hirveästi, olisiko se näytellyt rosvoa koskaan. Olisi nyt ainakin se yksi elokuva, missä se esiintyi Donnie Yenin kanssa, mikä mulla oli hetken aikaa, kun mä en välittänyt siitä elokuvasta. Siksi mä olin sen vaihtoa. Mä muistan, mikä helvetti se leffa. Niin se on nyt tuonut tähän mennessä niin ainoa leffa, missä mä olen se rosvona, mutta mä en tiedä, onko muita. Ja se on siinä leffa, missä se rosvo esittää. Saa kertoa, jos joku siellä tietää. Mitä mulla on mitään harmaa taavisilta. Kun on niin martial arts mättöä tässä elokuvassa niin ihan alusta loppuun saakka. Mä en nyt ainakaan pysty heti sanoa niin sinne siitä, että kumpiko nyt sitten on parempi, onko John O'Brien ykkönen parempi vai kakkonen parempi. Nimittäin mä voin ainakin tällä hetkellä sanoa, että ykkönen on parempi, koska tässä on sitä martial artsia kunnolla alusta loppuun saakka. Ei muuta mä sanoin. Siinä on nimittäin vuosia, kun mä oon viimeisenä kakkosen, millä mulla oli nää VHS-kaset, joilla silloin joskus aikana mulla oli ykkönen että kakkonen. Mutta mä menin tyhmyksissä niin viemään ne vaihtoon sitten. Vähän ennen kuin DVD tulee, idiotti minä. Hieno homma nyt oli kumminkin se, että mä sain niinku sitten muutama vuosi myöhemmin nyt sitten niinku hommattua itselleni tää takaisin, kun tää oli yhtäkkiä halvalla myydys. Mä ajattelin, miksei? Takaisin vaan kotiin. Tuskin tää nyt on varmaan se sama versio, joka mä sillä aikana vaihdoin. Mutta tää löytyi niin halvalla, niin mä ajattelin, että otetaan nyt pois. Että rupee vaan itseensä niinku vituttaa sitten, niinku, että jos en mä sitä ota, että myöhemmin vaan rupee vituttaa, että miksi mä mun ottaa, kun se on niin hito halvalla. Niin onneksi mä en sitä ottaa, että hitto pistetään sitä rahaa se. Mitä tää nyt oli, onko tää nyt joku 3 euroa vai mitä tää nyt olikaan? Enää muista se
mitä kokonaisuudessa. Mutta siis mulla ei ole mitään muistikuvaa, että minkälainen kuin jatko-osa on. Pitäisi päästä sekin näkee kyllä. Tämä ensimmäinen elokuva on ihan loistava. Ja toivottavasti tästä nyt ei me tästä tekee ikinä mitään remakea. Tää ei tule tarvii mitään sellaista, ei todellakaan. Mutta vähän niinku tän tylsi elokuvia saisi tulla kyllä vähän enemmän. Nää on ihan mukavia kyllä. Ihan mukavia nää tämmöiset leffat. Ja niin kuin mikä tässä leffassa kaikkein paras on, nimittäin tämän elokuvan ohjaaja Robert Claus. Ja tää on sama mies, joka ohjas myös muutaman niin kuin martial arts niin kuin elokuvan uransa aikana. Ja esimerkiksi tällaiset elokuvat. Sekä tämä. Nämä on Robert Clausin ohjaamia leffoja ja täytyy kyllä sanoa, että ihan oikealle ohjaajalle meni tämä elokuva. Nimittäin jos Robert Claus ei olisi ohjannut tätä elokuvaa, niin tämä ei ehkä välttämättä olisi näin hyvä tässä nykyisessä muodossaan. Nimittäin jos olisi pistetty joku aloittelija tai sitten joku täysin joku tuntematon ohjaaja, josta kukaan ei koskaan ikinä kuulkaan mitään, niin ei olisi varmaan välttämättä niin kuin tämä leffa ollut näin loistava, mitä tämä on tässä nykyisessä muodossaan. Ehkä tietenkin, jos Klaus ei olisi tullut ohjaamaan, niin esimerkiksi Richard Norton olisi voinut kokeilla ohjata tämän elokuvan. Tämä olisi ehkä voinut olla vähän niin kuin erilaisempi, mutta ei se välttämättä huono. Nimittäin Richard Norton taisi noista kolmikosta olla se kokeneempi näyttelijä, jos mä ymmärsin oikein. Nyt ruvetaan katsoa mun suosikkikohtausta tästä leffasta, niin tässä on kyllä muutamia sellaisia, nimittäin noita martial arts-kohtauksia tulee vähän väliä, mutta muistelijampi kohtaus kyllä ehdottomasti, kun John O'Brien on niinku päässyt jo seriffiksi, niin se julkistetaan, niin kuin, että tai Matt pistää sen viralliseksi, niin kuin, että se laittaa sen takkiin kiinni, se sheriffin merkin. Ja ne juhlii niin kuin sinänsä sitä, kun John O'Brienista tuu sheriffi, kaikki niin kuin kyläläiset tai kaupungilaiset. Hito, mitä väliä se on kummipäin, se on kaupunkikylä ja sama. Ei se mikään iso paikka ole. Semmoinen pikkukaupunki. Niin, ne polttaa semmoista niinku, vähän niin kuin meillä täällä Suomessa on tämä juhannuskokko tavallaan, ne polttaa sitä kokkoa siinä ja sitten yhtäkkiä palokunta tulee paikalle ja meinaa sammuttaa sen koko ja sitten John O'Brien huutaa, että meillä on oikeus olla täällä, meillä on lupa tähän ja niin edelleen poispäin ja sitten rosvoja tulee sinne yhtäkkiä sitten, koska tämä päärosvo katteli sitten kaukaa autosta, mitä siellä tapahtui ja pisti sitten kätyrinsä siitä asialle ja ne yrittää tulla pilaan ne juhlat ja sitten yhtäkkiä sitten niin John O'Brien ja Matt pistää sitten haisee sit ihmisten eessä sit siinä. Varsinkin tämä Matt heiluttaa keppiä, mikä se löysi sitä paloautosta, niin se oli kyllä hieno homma. Se käyttää sitten keppiä, niin kun se joutuu taistelemaan tätä rosvoja vastaan, niin se oli kyllä makea homma kyllä. Sitten yhtäkkiä vielä sitten niin toi Keith Cookinhan, mutta koura hyppää kanssa mukaan siinä. Teillä se kanavesiin muutaman tyypin siinä ja sen semmoista. Se oli kyllä mahtava kohtaus kyllä leffassa. Ei sekään ole huono se elokuvan loppukohtaus, jossa toi John O'Brien ja Matt ja Dakota lähtee niin kuin sitten pidättää niin kuin rosvoja ja, paikallisesta huumeluolasta ja sitten John O'Brienilla on niin kuin mukana siinä messissä sitten niin kuin about jotain, onko se 5 vai 6, jotain niin kuin alle 20-vuotiaista niin kuin opiskelijapoikaa niin kuin auttamassa niin kuin ottaa niitä rosvoja kiinni. Et mä muistan, että kun mä näin eka kerran sen kohtauksen, mä että ei, onko tossa nyt mitään järkeä, no on vielä pentuja. Ei mulla ole aseita, ei mitään, mutta
John O'Brienille kelpaa about joku 17-19-vuotiaat apulaisseripeiksi. Just. Et sillä lailla. Mut siis kyllähän ne pojat hyvin pärjäsi siinä kohtauksessa. Kyllä että ne oli niinku periaatteessa vähän niinku tukena siellä, vaikka ne joutuu tappelemaan niinku niitä rosvoja vastaan. Mutta kyllä kumma juttu, että tähän elokuvaan ei kirjoitettu mitään sitä kohtausta, että joku niistä olisi kuollut koululaisista. Se on kuumeluolla kohtauksessa, että ihme juttu, että ei mitään sellaista ole käsin kirjoitettu elokuvaa. Outoa kyllä. Että. Mut joo, se oli ihan hieno kohtaus. Tänne tulee mun tähtiarvio, niin mä annan tälle elokuvalle. Tää totta kai ensimmäinen John O'Brien elokuva, niin mä annan sen täydet 5 tähteä. Se siitä, että mä diikkasin tästä elokuvasta, tää piti otteessaan. Mä diikkasin martial arts-kohtauksen, ne oli hyvin suunniteltu. Tai sanotaan niin kuin näin, että kaikki taistelukohtaukset oli hyvin suunniteltu. Mutta tietysti se suuri miinus on sitten se, että kun Cynthia Rothrockilla ja sitten Richard Nortonilla sekä että Keith Googlella ei oikein ole tässä niin kuin kunnon haastajaa. Niin se, ne on suurimmalta osin rosvot just semmoisia, että on hyvä, että ne on just joskus tuossa lyödä. Ne on semmoisia, niin kuin, voisin kun sanoa vähän niin kuin, että puusoja, joka on puettu niin kuin periaatteessa niin kuin siis, kallisiin kuteisiin. Leikkinyt tässä elokuvassa rosvoa. Vähän niin kuin siellä sillä, että siis, ne rosvot kaatuu aika helpolla kyllä. Että. Joo. Joo, mutta tässä on mun arvostelu elokuvasta John O'Brien. Ja mitä nyt sitten tulee maanantaina, niin, niin tulee tämmöinen elokuva-arvostelu. Ja tässäkin on myös mukana Cynthia Rothrock, eli Martial Law. Tämä mulle saapui tuossa eilen ja mä tsiikasin sen jo aamuyöstä, mutta pitäisi sitten vielä niinku sunnuntaina katsoa uudestaan. Että tämä tulee niinku sitten nyt sitten maanantaina, sitten on ollut tämän arvostelu. Jatko-osaahan mulla ei ole tällä elokuvalla. Joskus oli kyllä, mä menin tyhmyksessä viemään vaihtoa. Ei olisi pitänyt. Mutta painakaa tykkäysnappula eikä peukkua ylös, painakaa tai painakaa peukkua alas päätösten ja katsojien. Ja nähdään jälleen maanantaina sitten Martial Law arvostelun merkeissä ja se on morjens.